Hei Sam, hyvää päivää miehet ja naiset ja niin poispäin. Olen tässä ihmetellyt, miten tämmönen järjestelmä on näin paska, ettei kukaan suojaa lapsen oikeuksia. Täällä jumalauta niin kun tapahtuu kummia. Tossa on niin tuolla on oikeusasiamies. Ja soitin äsken Jaana Romakkaniemelle, joka on töissä tuolla oikeusasiamiehellä. Niin hänen luonaan on käynyt keskustelemassa. Ja ei apua. Hän ei auta. Sieltä tulee päätös, että he eivät tutki mitään asioita. No, mä olen täyttänyt liput ja laput, saatana ja valitukset tonne hallinto-oikeuksiin ja kaikkiin. Ja käräjäoikeuden päätöksellä on lapsen tapaamiset. 8-vuotias lapsi varastellaan hänen lapsen synttärilahjoja ja postit ei kulje ja tää on sairasta. Sain 6 kuukautta vankeutta ja ihmiset, joita mä en ole koskaan tavannut, vaatii multa monta kymmentä tuhatta korvauksia, kun he ovat menettäneet ansiomenetyksiä, koska ei ketään menetä vitu monta kymmentä tonnia muutamasta päivästä, saatana, jos ei voi kotiin mennä. Eikä se mun syy ole. Jos Hämeenlinnan poliisi soittaa sinne, että älkää menkö kotiin, en minä ole käskenyt olemaan menemättä kotiin. Pistetään mun syyksi asioita, saatana, niin kuin, vaikka he ovat itse vastuussa. Oikeastaan minä olen ainoa nyt, ketä tässä on ottanut vastuuta lapsesta ja lapsen oikeuksista. Lähestymiskielto haettiin, mä en päässyt sinne käräjille. Estoa, ei edes asianajajat päässyt paikalle. No, 2 vuotta lähestymiskieltoa lasta kohtaan. Tuolla saatanan sankarit menee. Niin erikoista touhua. Niin kukaan ei välitä lapsistamme. Äiti on päihdeongelmainen, häntä hyysetään. Tai se on myös samassa asemassa, en mä nyt voi syyttää äitiä, koska niin kun järjestelmä, jos on näin paska, niin sitähän ne tekee, että ne tekee vanhempien välille riitatilanteen ihan tahallaan ja antaa tilanteen olla päällä, koska se on niiden etu. Tää on julmaa peliä. Lapselta viedään lapsuus. Hän on täysin viaton siihen. Vanhemmat, aikuiset ihmiset, kellä ei ole itsellä ollut isää, niin kostaa sen lapsille. Ja lapsella olisi hyvä ja rakastava isä. Ei voi ymmärtää, että kukaan ei niin kuin ymmärrä sitä, että se lapsi kärsii. Tää on niin kuin naurettavaa, että pistetään rakastava ja vastuullinen isä vankilaan. Ja maksamaan vielä korvauksia. Mä tiedän siitä, että tämä sijaisäiti vielä niin kuin valittaa, että kun ei tästä saakeli hommasta saa tarpeeksi rahaa. Että täytyy omaakin rahaa laittaa ihan kun ei tässä oikeasti riitä. Voi jumalauta, kukaan ei ole pakottanut häntä ottamaan mun lasta ja varsinkaan niin kuin vangita ja riistää siltä sukulaisia. No, näin on näreet ja tää on kauhistuttavaa, että tämmöistä tapahtuu. Aivan järjetöntä. Ketäs se sitten haittaisi, jos mä tapaisin lastani ja olisi hänen elämässä? Ei ketään. Ei se ketään haittaisi. No. Lapsen oikeuksien kuuluu ja laissa lukee, että lapsella on oikeus vanhempiinsa, molempiin vanhempiin. Mutta kun jumalauta ruvetaan omimaan niitä lapsia, niin kuin, ei Herran Jumala. On sairasta touhua, että laittaa rakastava isä vankilaan.
Tuolla ne päättää nuo eduskunta, saatana, tätä on kestänyt siis kohta 10 vuotta saatana tämmöstä paskaa. Mulla on siis aiemmat lapset, niin sen äiti sitten pahoinpiteli lapsia. Ja sitäkään asiaa ei tutkita ollenkaan. Eikä anneta tuomioita. Eihän äiti ole syyllinen, kun isä on se rikollinen. Okei. Vai niin. Minähän sen varmaan pakotan hakkaamaan lapsia. Näin se on. Se on se oltava näin. Äiti on uhri, vaikka se saatana tappaisi omat lapsensa. Näin ne varmaan ajattelee. Sairaita ihmisiä. Mä haluaisin vaan tavata mun lapseni. Häneltähän tää kaikki on pois ja sitä ei voi edes rahassa mitata, että miten se tässä jos ihmiseltä viedään lapsuus ja lähimmäiset, niin eihän sitä voi rahassa mitata. Julmaa touhua. Julmaa touhua. Mitenköhän täällä sais oikeutta lapsia isä? Kukaan ei kerro, miten mun pitäisi toimia. Kukaan ei tiedä, miten pitää toimia. Kukaan ei ohjaa, vaikka se olisi niinku sosiaalityöntekijöiden näiden velvollisuus. Ne pistää vankilaan. Älkää rakastako lapsianne, joudutte vankilaan. Tää on sairas maa, jos tämmöistä tapahtuu. Ja paljon paskaa on tapahtunutkin, mitä ei voi ymmärtää. Eikä hekään pysty ymmärtämään. Kukaan ei mitään järjellistä sanomaa sano. Ihan sairasta touhua. Lapsille syötetään jotain pilleriä naamaan, saatana, kun on iskäikävä ja paha olla. En voi käsittää, ei voi käsittää. Miksi mun lapseni täytyy kärsiä? Minkä takia minun täytyy kärsiä? On lottovoitto syntyä Suomeen. En tiedä. Aivan sairasta. Mitä tässä nyt voi tehdä, kun asiakassuunnitelma, jos tulee lähestymiskieltoa, niin sielläkin lukee, että ei koske asiakassuunnitelmassa mitä on asiakassuunnitelmassa päätetty. Ne tapaamiset, siihen ei koske lähestymiskielto. Ja minkä takia lapselle laitettaisiin ylipäätänsä jotain lähestymiskieltoa? Ei jumalauta. Ei mitään syytä. Näin ne vaan toimii. Sitten pistetään lappuihin ja lippuihin joku perkeleen että isällä päihdeongelma ja sitten kun ne antaa puhtaita seuloja tossa, ei sit se muuttu, että ei kun iskä onkin vaarallinen ja eihän ole. Nämä vaihtuu lennossa noin syyt ja sitten lopuksi vieritetään vielä sen lapsen syyksi. No kun lapsi pelkää. No ei lapsen kuuluisi pelätä. Mutta sitäkään ei tutkita. Loppupeleissä kelatkaa vittu millaisia aikuisia ihmisiä laittaa lapsen niskaan tommosia asioita. Omaa vastuuttomuuttaan, omaa narsistisuuttaan. Ei hyvä. Kukaan ei välitä lapsista. Siis viranomaisista sossusta. Mä tiedän varmaan kyllä, siis jokainen vanhempi kyllä varmasti rakastaa lapsiaan ja monet isät täällä joutuu kärsimään. Jos jonkun isä on ollut paha ja aggressiivinen kännissä, se ei tarkoita sitä, että jokainen mies olisi paha. Näin se vaan on. Yritän selvitä tässä paskassa ja toimia oikein ja vastuullisesti, mutta siitä rankaistaan. Miten sairaassa maassa me elämme, jos täällä koittaa toimia oikein ja moraalisesti tehdä oikein, niin ei. Viranomaiset on korruptoituneita ja moraalittomia hulluja. Ne pistää vankilaan. Ja kaiken lisäksi niin siellä käräjillä katsottiin monta tuntia videoita. Saatana 10 ilta 7 asti. Ja nyt, kun se tuomio on tullut, niin sen jälkeen mä en saakaan enää julkaista Facebookiin.
Okei, no ois se voinut sitten aikaisemmin pistää, että niin kun sensuurit silloin heti päällä. No, joo, tää tässä nyt pakkohan, ei tää voi näin olla. En minä hyväksy tämmöstä, että mun, niin kun, ei sanota suoraan, mutta niin kun, no, lastensuojelutyöntekijä, että kauan sä meinaat tuhota sun lapsen elämää. Niin kun, että vittu jätä se lapsi, hylkää se lapsi. Miksi ei silloin saa tehdä? Sehän on just sitä vastuuttomuutta. Ei vittu, niin kun, tää on sairas. Päästään tää Taru Nordlundi, mikä tekee tämmöstä ihmiselle. Aivan pimeä päästään. Miksei semmosille haeta jotain työpaikkaa terveyshuollosta, niin kuin terapiaa tai jotain, että pääsis käsittelemään sitten niitä asioita, että minkä takia niin kuin isän pitäisi olla vankilassa. Ei ole syitä, ei ole syitä. Ei tämmöisessä maassa pysty elämään. No. Kahdeksanvuotias tyttö on mulla jo kateissa ja kaapattu. Vankina sijaisperheessä, ei saa soittaa sukulaisilleen. Täysin eristetty. Pidetään siellä kuin jotain koiraa, saatana. Ihmiskauppaa. Ajatelkaa miltä teistä tuntuisi, jos teidän lapsi myytäisi johonkin ja sä et tiedä mihin se on myyty ja hän ei, siis sehän siis vanhemman pahin painajainen kyllä tämmönen. Ja sitten sut laitettaisiin vielä vankilaan sen jälkeen, kun sä yrittäisit nähdä lastas. Jotkut tuntemattomat ihmiset, ketä sä et koskaan nähnyt edes. Niin ne laittaisi sut vankilaan ja pyytäisi vielä korvauksia. Ei mene järkeä. No, koitetaan jakso.